wow, such dance, much cool. Wow. Kiitoksia tanssiryhmä Bluff Show Cosplay-yhdistyksestä. Tämä oli upeaa. Aplodit vielä heille. Täytyy sanoa, että olen ylpeä, että minä olen tällaisen koulun rehtori, missä meillä on tällaisia koulutyttöjä. Ihan tulee kauniita ajatuksia mieleen, jotka ei ole millään tapaa tuhmia. Mutta tervetuloa taas kerran Animeconiin, Animecon XI, eli 11. Ja mulla on ollut ihan hienoa järjestelymeininkiä jo tässä jo pidemmän aikaa. Ja taas on tullut sekin aika, että tulee nuo sanomalehdistä aina haastattelemaan kaiken näköisiä ja tällaisia. Täytyy sanoa, sillä saralla on tapahtunut paljon edistystä. Tiedätkö, mä oon 10 vuotta ollut animeyhdistyksen puheenjohtajana ja nyt järkkäämässä tätä monetta kertaa ja kiertellyt kaikkia koneja ja tällaisia. Ja yleensä sanomalehdestä kun tulee, niin se alkaa tällä tavalla se haastattelu. Se tulee se journalisti tähän, niin mikä on tämä Amine ja Manno? Sitten kahtoo ihan silleen, tämä oli siis niin kuin 10 vuotta sitten. Nyt ne tietää jo suoraan, joo me tiedetään myös mitä on cosplay. Me tiedetään nämä jutut. Joten nyt ollaan pystytty niin kuin pysymään ihan suoraan sitten asiassa siinä, että joo, nyt tää on tää tapahtuma ja täällä on hauskaa. Ja sitten tosin nytten tällä kertaa ne on niin kuin saanut level uppia ne haastattelijatkin. Ne kysyvät multa pahan kysymyksen. Mikä saa sinut järjestämään näitä juttuja sitten? Ja se oli niin kuin, että ihan hyvä juttu, mä oon vaan tehnyt niitä. Ja sitten mulle tuli niin kuin, että niin, siinä on kyllä hirmuisia varjopuolia. Nimittäin, mulla on vähän surullisia uutisia teille, hyvä yleisö. Joo, nimittäin järjestelyjen lomassa minä luin mangaa. Mulle tuli paperihaava. Kun minä tein lippuja tänne, minä sain toisen paperihaavan. Joten minä kävin lääkärin luona ja se sanoi, että voi, mä kottis. Noniin, totta puhuen. Se sai mut ajattelemaan ja kyllä mä sainkin vastattua sen tähän. Nimittäin se vastaus siihen on semmonen, minkä todennäköisesti tekin kaikki tiedätte. Se on se hieno tunne, mikä tulee tämän harrastuksen parissa. Tiedätte niin kuin se tunne, tätä harrastusta voi harrastaa niin monella tavalla. Se kuumotus, kun konin on enää 2 päivää ja kossi ei ole vieläkään valmis. Mutta sitten kun se on valmis siellä konissa, se on niin mahtava tunne. Jotkut ei kossaa, jotkut ehkä pelailee vaan. No, edetään vaikka Okamia pelattaa, niin siinä on se hieno tunne, kun ollaan viimeisellä bossilla ja sitten kaikki kansa rupeaa muistamaan. Amaterasu, me muistetaan sut, me uskotaan sut ja sitten Amaterasun tunnari tulee päälle ja niin, sitten se hakataan se bossi ja se on niin hieno tunne. Tai se tunne, kun te menette mangahyllylle. Teillä on viimeinen osa teidän sarjaa, joka on kestänyt yli 60 osaa, ehkä 200 osaa. Te pistätte sen siihen hyllyyn, sen viimeisen osan ja kiitos, tämä oli ihana hetki. Te katsotte sitä riviä, mitä siinä oli. Minä todella luin nuo kaikki mangat. Wow. Se tunne, tai sitten joskus se hieno tunne, kun te katsotte animea ja se teidän suosikkihahmo kuoleekin siinä sarjassa. Nämä tunteet, jotka elää jokaisen teidän sisällä, ne näkyvät täällä Animeconissa. Te tulette tänne Animeconiin, mä näen jokaisessa teissä sitä niin kuin palaa siitä animesta, kuinka mahtava harrastus tämä voi olla, kuinka upea harrastus tämä voi olla. Ja te tulette tänne, olette iloisia ja mahtavia ja tällaisia, ja sitten te näytetään, että vitsi se oli huippusarja ja se Okamikin oli niin huippu, mutta Kossikin on ihan huippu. Toivottavasti kukaan ei vedä turpaa. Ja näin kaikki on täydellistä ja te olette niin kuin tribuutti, te olette niin kuin kunnianosoitus tälle harrastukselle. Te olette upeita, joten antakaa aplodit itsellenne. Koska te olette
olette se, joka saa kaikki meidät jaksamaan. Ja kaikissa teissä näkyy se, ja te muistatte joka kerta täällä, että tämän takia minäkin tätä harrastin. Minä aloitin joskus kauan aikaa sitten. Näin, että tää on muutakin kuin siis hyviä sarjoja. Näin. Mutta tätä on jatkunut jo pidemmän aikaa, ja nyt minä haluaisin kutsua lavalle henkilön, joka on ollut järjestämässä yli 10 vuotta animekoneja ja ollut mukana Dragoneissa ja kaikennäköisissä kuvausprojekteissa ympäri Suomea, kaikissa pienissäkin koneissa. Kiu Eturauti. Moi, mä oon Q. Minä kerron sellaisen pienen tarinan. Kiitos, ei tarvinnut odottaa tuota tällä kertaa kauempaa. Loistavaa. Meinaan 10 vuotta sitten Jyväskylässä pidettiin sellainen tapahtuma, jota voi mielestäni pitää modernien suomalaisten anime-tapahtumien lähtölaukauksena. Se tehtiin turkulaisten pitkän pohjatyön päälle. Se oli tapahtuma, jossa oli monta juttua ensi kertaa sellaista, jota on sitten nähty aika useasti, kuten vaikkapa lava-cosplay-kilpailu, AMV-kilpailu, japanilainen kunnia-vieras ja sitten se suosituin ohjelmanumero nimeltä Hengaus, jossa oli aika monta tuhatta osallistujaa silloin ensi kertaa. Tosiaan olen niistä vuosista asti jokaisessa animekonissa ollut jotain tekemässä. Tänä vuonna, tällä hetkellä, koska luoja suo, Kuokka ja Jussi, pidetään täällä Kuopiossa jälleen kerran animekonia, ja tämä tapahtuman historia ei ole minkäänlainen itsestäänselvyys ollut vuosien varrella. Meillä oli se suuri ja mahtava Fincon animekon, joka oli oman aikansa tuote. Joka kerta piti miettiä, pystytäänkö siihen pääsymaksuton massiivitapahtuma yhdessä Finconin kanssa, onko tarpeeksi tiloja, näin edelleen. Joka kerta mietittiin, että pystyykö siihen uudestaan, ja joka kerta oli ne tutut kriisit aina siinä mukana. Totta kai se tulos oli upea. Pääosa ihmisistä lähti sieltä todella hyvien muistojen kerran. Jokainen siellä ollut muistelee näitä tapahtumia. Mutta se ei ole tämän päivän koni. Se rima on aika paljon ylempänä tänä päivänä. Tämän päivän animekon ei ole sitä, mitä se oli silloin ennen. Ei se mitään. Maailma muuttuu, koko ajan kehittyy. Siitäkin huolimatta tämäkin animekon on edelleenkin hauska ja suuri tapahtuma, kuten ennenkin. Tämäkin kehittyy, paranee ja kasvattaa lonkeroita. Ennen kaikkea animekon on. Se on olemassa. Kuopio on onnistunut pelastamaan animekonin ja lyönyt neulan sille kartalle, missä nämä Suomen konipääkaupunkit ovat. Tampere, Lahti, Kuopio. Tämä on 10 vuoden seikkailuretken tulos ja mä toivon, että tämä näkee vielä aika paljon näitä synttäreitä. Tämän kunniaksi tänä päivänä pitää toki kiittää turkulaisia, jotka animekonin perustivat, muita animekoneja, joita tuli meitä ennen, mutta muistaa myös, mitä olemme tässä päivässä ja sanoa ne 2 sanaa. Kiitos Kuopio, kiitos järjestäjät ja kiitos yleisö. Ai niin, PS, jos tää 10-teema kiinnostaa, niin tulkaa tämän päivän cosplaykin, saa meillä jotain jännää. Alright. Seuraavaksi täytyy pitää luento, koska kouluunhan tänne tultiin. Jep, kalvo sulkeiset. Mitä? Nyt tuli semmonen fiilis, että täällä on jotain aasialaisia mukana. Elikkä rynnätään kouluun ja koulun pikaoppimäärällä nyt käydään nopeasti koulu läpi. Koska animessa ja mangassa koulu on aina mukana, kuten vaikka Bleachissä. Ja koulussa ei ole niin kuin loppujen lopuksi mitään rajoituksia. Sä voit olla tommonen niin kuin lähemmäksi 30 näköinen lihasjärkele ja olla silti yläasteella. Sun ei oikeastaan tarvitse välttämättä käydä sitä koulua, sä voit vaan tappaa jotain niinku kuoleman jumalia siellä ja sä voit niinku mättää turpaan ninjoja tai mitä niitä on kaiken näköisiä juttuja. Joten, jotta me ollaan nyt ihan selkeästi kartalla siitä, että mitä tapahtuu, missä tapahtuu ja miten tapahtuu, minä opetan teille nytten, että mitenkä ollaan anime-koulussa, jotta te voitte olla täälläkin sitten kunnolla. Ensimmäinen tärkeä sääntö. Ole aina myöhässä.
Ja kun sinä olet myöhässä, niin ota evääksi se yksi leipä, jota juoksutat tuossa noin suussa. Ja sitten juoksutat, olen myöhässä. Koska silloin tapahtuu yleensä hyviä asioita. Kun te olette myöhässä, te törmäätte todennäköisesti siihen elämänne rakkauteen, joka on ihan tyhmä aluksi. Se pitää sanoa, että se on tyhmä, että se ymmärtää sen. Mutta sitten lopulta siihen voi rakastua. Mutta ei kuitenkaan kannata sanoa sitä. Jotkut voivat varustautua paremmin tähän myöhästymiseen ja ottaa mukaan myöskin kebabia ja nuudeleita ja kaikkea tällaista. Ja juosta silleen, minulla olen myöhässä. Mutta tärkeintä kuitenkin, että olette myöhässä. Jos joudut poikakouluun tyttönä, crossdressaa, koska silloin te voitte saada ihan mielettömän haaremin itsellenne poikia. Ja jos tämä juttu tapahtuu, että päästä sinne poikakouluun, rikkokaa ihan varmuuden vuoksi vaikka joku vaasi sieltä vielä tuli. Hups! Toivottavasti minun ei tarvitse korvata kenellekään mitään. Ja vastaavalla tavalla, jos joudut tyttökoulun opettajaksi, crossdressaa tyttöä. Yes! Niin kuin I My Me StrawberryXissä. Mä melkein yritin tätä, mutta poliisi sai minut kiinni. En mä tiedä, se ei ehkä toimi niin hyvin. Totta. Mulla on apua. Noniin, elikkä jatkakaamme opintoja. Koska crossdressaaminen on aina kivaa. Eikö niin? Lisäksi varmista, että olet tarpeeksi miehekäs, koska naiset tykkää miehekkäistä miehistä. Kuten Freddy tässä näin. Hän on yläasteella, kuten näkyy. Pitää olla tarpeeksi miehekästä. Mutta ei se hätää, kaikki ei ole välttämättä miehekkäitä. Sä voit olla myös söpö. Pakatestistä. Se on mies ihan oikeesti. Itse asiassa hänet määritellään omaksi sukupuolekseen tässä sarjassa. Hänellä on jopa oma kylpylä, niin pukuhuone oppitaan miehet, naiset ja hän. Mutta jos on näin söpö, niin soita mulle. Sitten suositellaan, että rakastut siihen luokan parhaampaan oppilaaseen, jos sinä olet paras oppilas, koska siitä tulee ihan huippujuttu. Ja jos te olette luokan paras oppilas, niin te todennäköisesti olette niin kuin sen luokan päähenkilö, eli muistakaa käyttäytyä sen mukaisesti. Vastaavalla tavalla, jos te satutte olemaan esimerkiksi niin kuin oppilashallituksessa tai jossakin tämmöisessä, niin voitte vihastua ensin siihen yhteen rentuun, joka on aina niin saakeli ärsyttävä ja seuraa sun maidityöhön ja kaikkeen. Ja sitten rakastua sille pikkuhiljaa siihen. Kaikki on vaan maidosama. Se on ihana sarja. Jos vanhempasi kuolevat, niin asu kartanossa. Koska mä oon huomannut sen, että moni koululainen asuu aika hyvin yksin omillaan ja kartanossa tai jossain tämmöisessä isossa paikassa ilman mitään ongelmia yleensä. Mutta se on hyvä juttu, koska minun tämmöiset niin anime-tilastotutkimukset ovat osoittaneet, että jos te asutte yksin ja teidän vanhemmat on kuollut, teille tulee yleensä haaremi. Mutta älkää kuitenkaan tehkö pahaa vanhemmille meillä. Niin kuin sen takia, että mä haluan haaremi, niin on pakko kuolla nyt, sori. Jos ei ole rahaa kartanoon, niin muuta telttaan. Ja mene jonnekin niin semmoiselle vähän syrjäiselle alueelle, missä on mahdollisesti maavyörymiä ja vähän. Silloin on todennäköistä, että teidät tulee pelastamaan joukko komeita bishonneet, joilla on kirous päällä. Tästä muuten semmonen, mä olen koira horoskoopilta ja minä tein luonnetestin ja meillä oli oleva shikure. Miehet, feilatkaa kovasti. Ja kun te feilaatte, niin menkää sen jälkeen kertauskouluun. Koska joka ikisessä animessa, jossa ne feilaavat ja ne menee sinne kertauskouluun, niin ne saavat sen jälkeen sieltä joko haaremin tai ainakin sen yhden tytön. Vitsi, kun minä olisin tiennyt tämän, minä en olisi opiskellut yhtään. Tää on nyt Keitaroki. Se on niin onnellisen näköinen tuolla. Kaikki tytöt vetää sitä vaan turpaa.
Ja joskus saattaa löytää sitten sitä kertauskoulussa niinku roskiksestakin tommosen superrobotin, joka sitten sanoo ihan vaan chii, mä rakastan sua. Joten se on hyviä pointteja. Mutta tärkeä juttu. Pitäkää ne ihmissuhteet yksinkertaisena. Älkää antako tämän tapahtua teille itsellenne. School Rumble oli hirvittävää varoittava esimerkki siitä, että ei näin. Älkää olko liian kuulee, muuten kaikki vaan rakastuu teihin. Ja silleen, niin, että ottakaa joku sieltä, koska muuten tulee tämmösiä. Ja ei kestä kukaan. Vielä pahempi on, jos te putotte johonkin kiinalaiseen lähteeseen ja te muutatte niin sukupuolta tai jotain, se niin kaksinkertaistuu se kaavio tästä. Tai vielä pahempi, jos muuttuu pandaksi, mutta pandat on söpöjä, joten... Joo, koska... Ja sitten, yllätä aina ne rakkaasi bentoaterialla. Koska kaikki tietää, että kun bento tehdään rakkaudella, niin se on todellinen niin semmoinen minä rakastan sinua. Ei ole väliä, vaikka sitä myrkyttää tai vaikka se kuolee se rakkauden kohde siihen. Se ainakin tietää, että se olit sinä, joka sen teki. Ja se on tärkeintä. Koska viimeisellä hetkellä se ajattelee silloin sinua. Vain sinua. Kuoleminen on silloin pieni juttu. Joo, yleensä se on muuten semmonen, että naiset ei osaa sitten näissä kokata. Eli ei se mitään, jos ei osaa. Pääasiat vaan teette jotain. Hommasta jotain tekemistä siihen kouluohalle, kuten vaikka niin joku alieni-invaasio, suuret jättirobotit, jotain tämmöistä kaikkea. Myöskin semmoiset niin kuin tulehtuneet isä-poikasuhteet voivat olla ihan hyvä. Ei ole ainakaan tylsää sen jälkeen. Ja aina kun on jotain pelastettavaa, niin aina se kuuluu aikakin paremmin. Vaikkakin siinä saattaa kuolla vaikka ihmiskunta välillä. No, koulussa pitää käydä. Ja mene tietokonealalle, jos pääset, koska kuten Pakatest on meille neuvonut, siellä ollaan niin tämmöisessä 3D-simulaatiomaailmassa, jossa on jokaiselle tämmöinen oma pikku chipihahmo, ja se opiskelukin tapahtuu sillä tavalla, että te vaan niin pelaatte niillä chipeillä ja teidän niin statsit määräytyy teidän niin koululevelin mukaan, joten joo, IT-ala on ihan siistiä. Tämäkin olisi kannattanut tietää, niin kuin siis minun. Joillakin teillä se on mahdollista vielä vaihtaa tai vaikuttaa. Ja vaikka nyt ollaan puhuttu hyvistä asioista näin, niin pitää varoittaa aina. Jos te olette maaseudulla, niin tarkkailkaa niitä kavereita. Koska jos siellä alkaa tulla pikkuhiljaa semmosia niinku, tiedätkö, neuloja teidän riisipullaan tai jotain tämmöstä pientä mukavaa, niin juoskaa! Juoskaa niin nopeasti, kun pääsette pois sieltä. Muuttakaa Helsinkiin tai jonnekin. Koska maalla osataan olla hulluja. Välillä sinne tulee jotain niinku vampyreitä, jotka yrittää niinku syödä kaikki tyypit sieltä kylästä ja sitten pitäisi käydä kylässä ja kaikki kaverit kuolee ja nekin muuttuu vampyyreiksi. Ne yrittää syödä sinua ja kaikkea. Maaseutu on pelottava paikka, jos joutuu käymään koulua siellä. Joku on käynyt maaseudulla koulun. Tuo on sankari. Aplodeja hänelle. Mutta kuten huomaatte, hän on ainut tässä koko salissa, joka on käynyt sen. Ei oo! Ei anneta salaisuuden mennä ilmi. Sitten toinen juttu. Pyri kouluun, jossa on vampyyrejä. Koska ihan kumpaa tahansa sukupuolta sinä oot, niin ne haluaa sinut. Eli silloin pitäisi mennä maaseudulle. Totta. Nyt on paha paikka. Mutta no, ehkä se on worth it, niin sanotusti. Koska no Rosario plus Vampirissa kävi pikku moka. Ja no Vampire Knightissa tuli taas semmonen ihana harmi, jossa ne kaikki on niin traagisia. No joo, mut sitten tärkeä juttu. Vampyrit on cool. Zombit ei oo cool. Älkää jossain niinku zombi high school, niin ei. Toisaalta me on kuullut, että niillä naisihmisillä, jotka ovat tässä zombi high schoolissa, on paljon luonnetta. Matrix-luonnetta välistä. Ja käy rannalla kesälomalla. Rikon niitä vesimeloneita. Ja pitäkää hauskaa, juoskaa hidastettuna silleen. On niin sama. Siellä niinku, koska siellä on kaikki laineet pärskyy ja kaikki on ihanaa ja siellä rakastutaan ja tälleensä. Koska rannalla voi tulla ihania kohtaamisia.
Sieltä voi löytyä ihania pikkupoika. No niin, poliisit tulee taas. No niin. Kyllä, minä olen muistanut myöskin opettajia, koska minä tiedän, että täällä on ainakin yksi opettaja. Ja tätä opettajakin pitää opettaa, koska eihän se aina välttämättä osaa kohdata tällaista anime-yleisöä, vaikka nyt sattuukin olemaan yksi suurimpia cosplayaajia koko Suomessa. No, kerrotaan opettajavinkkejä. Pysy positiivisena, kannusta oppilaitasi, vaikka sanomalla, että minä ehkä tapaan ihteni. Ja meinaat mennä hirteen ja wow, mitä te meinaatte? Mä menisin kuolla. Ja teistä ei kenestäkään tule mitään. Ei mitään kenestäkään. Koska tällä tavalla saadaan hyviä oppimistuloksia ja oppilaat tietävät, että tällaista tulee olemaan oikeassakin elämässä. Lisäksi olet esimerkki oppilaillesi, niin kuin Great Teacher Onizuka. Koska mikään ei opeta käytöstapoja paremmin kuin semmonen rehellinen turpaanveto. Ja Onizuka on opettanut sen. Ja Onizuka on opettanut myöskin, että pitää olla aina hyvä jätkä. Ja sitä se on. Ja Onizuka on myös sanonut sen, että jos sä tykkäät siitä, että sä olisit joskus 60, sä olisit 20 opiskelijan vaimoksi itselle, niin se on hyvä syy mennä opettajaksi. Joten pojat siellä, hei, I got this. Välillä oppilaistasi aidosti. Ding dong, ding dong, ding dong, uimapukuja, oi vitsi! Voisitko pitää sitä päällä vielä tässä uudelleen? Asumainen Daiohin Kimura Sensei on inspiraatio meille miespuolisille opettajille. Hän ei ole yhtään painostava naisoppilaita kohtaan. Ja ehkä sen takia hänet pitää välillä lukita pois koko paikasta. No, semmosia. Ja jos olet alien-opettaja, eli tulet jostain muualta, tai satut olemaan joku robotti tai tällaisen, niin treffaile sitä oppilasta, koska sä et joudu minkään näköisiin ongelmiin siitä, ja se on aika hottia. On hei kai teacher. Opettaja juttuja. Joo, siinä oli ihan hauska. Se oli, opettaja tulee planeetalle ja sitten vaan oppilas, minä vaan rakastan sinua. Let's get together. Noin. Joten hyvää anime-koulua, nyt et osaatte käyttäytyä kunnolla. Ja käydään vähän lukujärjestystä läpi vielä. Cosplay-deittiä ja kaikkea kivaa ohjelmaa animesta ja tämmöisestä. Kaoru Morikin on kaikkea täällä ja täällä on Joo, no tässä on lauantai-ohjelma. Niitä löytyy myöskin ohjelmalehtisistä, joita pystytte hakemaan tuolta alakerrasta, infosta ja sitä narikan edestä. Me tulee tänään pitämään avuliaista androideista ja absoluuttisista poikaystävistä luentoa. Siellä voi käydä kuuntelemassa vähän sen ja sitten samaan aikaan siellä, että mikä ei viihdytä, kun ollaan tultu sinne se elitistitaso, että mä oon niin nähnyt noin narskat ja bleachit, joo. Nykyisin mä katon vaan näitä underground-sarjoista, kuka ei ole kuullutkaan. Voi tulla kuuntelemaan sitä, kun mikä ei oikeasti enää ole hyvä juttu. Ja kaikkea tällaista. Huomenna lisää juttua. Sieltä mä nostaisin esille Manly Man Talkin DMC, ei Devil May Cry, vaan Detroit Metal City. Krauser. Ja he siellä katsastelevat vähän, että miltä se live action näyttää. Se näyttää aika ylinäytellyltä välillä. Meillä on myöskin sekä tänään että huomenna pitämässä täällä meidän englantilainen vieraamme Asako Lawrence ohjelma. Hän on tullut pitämään ja pitää tuolla myöskin Anifailit ja sitten Blind Readingia. Hän myöskin tulee pelaamaan tällaista, oliko tänään, Let's Play Something Naughty. Se on K18 luento ja me mainittiin tästä pelistä eilen Kaoru Morille. Mori tiesi sen ja sanoi, että hän ottaa osaa. Tämä tulee olemaan kuulemma, sellainen luento taas. No, kaikkea hienoa. Lisäksi meidän kunniavieraamme Kaoru Mori. Annetaan vielä suuret aplodit hänelle.
painottaa erittäin voimakkaasti sitä, että Kauru Morilta on tullut toivomus, että häntä ei kuvata missään yhteyksissä tai missään ohjelmien aikana. Ja hän on ollut hyvin tarkka sen asian kanssa. Joten toivon jokaiselta konin kävijältä sen, että pidetään kamerat poissa. Hän on aivan ihastuttava henkilö ja tulee keskustelemaan täällä näissä ohjelmissa ja tällaiset teille varmasti siellä. Kyselkää häneltä kiperiä kysymyksiä ja tälleensä, koska se on kiperä tyyppi. Joo. Häntä käytiin myöskin käyttämässä suomalaisessa ravintolassa eilen ja se oli hyvin hienoa. Ne oli ihan ne reaktiot, mitä sieltä tuli. Tottemo biifu! Sugoi! Se oli niin iso se pihvi! Ja niistä piti ottaa kuvia Twitteriinkin. Me näytellään tässä sitten vielä tämmöistä kuvasarjaa päättäjäisissä sitten, että mitenkä Kauru Morin matka täällä on kulkenut ja mennyt, joten tulkaa päättäjäisiin näkemään vielä sitten viimeisiä fiiliksiä, että miten täällä on mennyt. Sitten anime-konseptia on päivitetty. Te ehkä luulitte, että se oli jo eeppinen viimeksi. Nyt se on vieläkin eeppisempi. Elikkä tällä kertaa siellä on mukana laulaja Ruta. Hän on oopperalaulaja ja hän laulaa 3 kappaleessa siellä mukana. Lilium. Ja myöskin Kantapermee ja konseptista Shiki. Kappale Eudevie. Ihana squeal tuli sieltä. Konseptissa on myöskin monia toivekappaleita, mitä on toivottu. Sieltä löytyy Madokaa, sieltä löytyy Gundamia ja sieltä löytyy muutamia toivomuksia, mitä toivottiin viimeksi. Ja jos oikein kovasti toivotte ja huudatte enkorea, niin ehkä konseptiväki saattaa soittaa teille enkorena ihan jotain muuta. No en mä tiedä. Mikä jotain parempaa? Ja lisäksi kaikki on tehty tämmöiset hienot videot, että se on vielä visuaalista herkkua kaiken lisäksi sekä auditiivista herkkua, joten te kaikki olette sitten konseptissa vaan herkkua. Konseptilippuja saa tuolta infosta sitten haettua, ne on 5 € kipaaleen. Kannattaa hakea ne ennen kuin ne loppuvat sitten. Ja konsertille on sitten mahdollisesti tulossa jatkoa. Elikkä Musiikkikeskuksella on tulossa toisenlainen konsepti, erillään kokonaan Animeconista, koska ihmiset on hirveästi kyselleet multa, että hei, kun tosi hyviä pelimusiikkejakin on olemassa. Joten mä ajattelin, no niin on. Pidetään pelimusiikkikonsepti. Joten semmonen olisi tulossa mahdollisesti sitten ensi vuoden puolella tuossa. Tarkempaa infoa sitten tulee, me pistellään sitä Animeconin sivuille ja me pistellään sitä Musiikkikeskuksen sivuille ja Anikiin ja kaikkialle, että pysykää aktiivisena. No, yksi peli-ihminen. Oli mitään vähän äänestämään. Joo, joten kiitoksia tältä erää ja sitten ehkä vähän jotain synkempää seuraavaksi. Saanko esitellä Reaper's Game? Valot. Kiitos.